Tervetuloa kiehtovan teollisuushistorian ja taiteen pariin, Sellakkiusmuseo Gustaviin. Gustav sijaitsee 1934 valmistuneessa entisessä metsäyhtiö G.A. Sellakkius Oy:n pääkonttorissa. Pääkonttori oli Sellakkius-yhtiön käyntikortti, jota esiteltiin maailmalle ja Suomeen tulleille kansainvälisille arvovieraille. Kokonaisuuteen olennaisina kuuluivat harkittu arkkitehtuuri, moderni talotekniikka sekä taide. Jungin veljeksille voiton arkkitehtuurikilpailussa taannut keskusaula oli myös Gösta Sellakkiukselle erityinen tyytyväisyyden aihe. Suuri ovalinmuotoinen valoaukko on kolmikerroksisen päähallin katseen vankitsija. Arvokkaat, vaaleasävyiset tilat on maustettu käyttämällä muun muassa massiivipuuta, pronssia ja lasia. Aulan mielenkiintoisissa yksityiskohdissa on selkeitä geometrisia muotoja. Funktionalistista pääaulaa pehmentämään palkattiin taiteilija Lennart Segerstråle, jonka seinämaalaukset Maa ja metsä kuvaavat suomalaisuuden elinehtoja. Toisen kerroksen kaidefriisiin Lennart Segerstråle ikuisti Mäntän syntyhistorian. Tarina alkaa pääsisäänkäyntiä vastapäätä Tampereen ensimmäisestä apteekista, jossa apteekkari Sellakkius suunnittelee uranvaihtoa ja unelmoi Mänttään perustettavasta puuhiomosta. Suurena nälkävuonna 1868 hän purjehti 5 pohjalaisen kirvesmiehen kanssa Pegasus-aluksellaan ensin Vilppulaan ja sieltä soutuveneellä Mäntänkosken rannalle. Päädyssä kuvataan, kuinka hirrestä rakennettu puuhiomo jo nousee moniuomaisen kosken rantaan. Sellakkius itse kalastaa koskessa. G.A. Sellakkius ei ollut raittiusmiehiä, niinpä Mäntänkosken raivaustalkoissa väki sai palkaksi myös nassakan paloviinaa. Seuraavaksi kuvataan puuhiokearkkien valmistusta aikana, jolloin tehdastyö tehtiin pitkälti käsin. Puuhiokkeen laadun tarkastuksesta vastasi itse Sellakkius. Ennen rautatien tuloa hioke kuljetettiin aluksi kirkkoveneillä ja matkan aikana monen kertaan lastaten ja purkaen ajohevosten, laivojen tai proomujen kyydissä Hämeenlinnaan. Talven tullen paalit lastattiin sieltä edelleen hevosten vetämiin ajorekiin. Viimeisessä kuvassa tuotteet on saatu päämarkkina-alueelle Pietariin. Kaupungin maamerkeistä nähdään muun muassa Kaasanin katedraalin kupoli ja Pietaripaavalin linnoitus. Tässä valkoiseksi taloksi nimetyssä rakennuksessa Sellakkius-konsernin keskushallinto toimi yli 50 vuotta. Nykyään jo käytöstä poistettua talon komeaa hissiä kelpasi johtajien ja ylempien toimihenkilöiden käyttää. Pääkonttori aika päättyi keväällä 1986, kun G.A. Sellakkius Oy ja Metsäliiton teollisuus fuusioituvat Metsäsella Oy:ksi. Gösta Sellakkiuksen taidesäätiö hankki rakennuksen omistukseensa vuonna 2000. Museo avattiin mittavan remontin jälkeen 3 vuotta myöhemmin. Gustav tarinoi Suomen paperiteollisuuden historiasta, Sellakkiuksista ja taiteesta. Paperiteollisuuden menneitä aikoja huokuvat toisessa kerroksessa olevat historialliset toimistohuoneet, jonne yhtiön johto asemoitiin ikään kuin hämähäkiksi verkkonsa keskipisteeseen. Vuorineuvos, josta Sellakkius halusi olla tietoinen kaikkein vähänpätöisimmistäkin asioista ja ratkoi henkilökohtaisesti jopa nuorison omenavarkaudet. Pääkonttorissa käytettiin ajan uusinta tekniikkaa. Se oli maassamme ensimmäisiä rakennuksia, joka lämpeni kaukolämmöllä. Toimitusjohtajan huoneen kalusteet ovat loimukoivua. Niiden rungot valmistettiin konserniin kuuluneella Kolhon kalustetehtaalla. Koristusosissa näkyy Hannes Autereen kädenjälki. Sarjakuvaa muistuttavat aiheet kertovat vaihe vaiheelta metsän mittaamisesta tehtaalle saakka sen, miten puusta tulee paperia. Pöydän äärellä 3 Sellakkius-suvun johtajaa
on päättänyt niin tehdasta paikkakuntaa kuin koko alaakin koskevista asioista. Huoneen alkuperäiseen sisustukseen kuuluvat myös taideteokset. Markus Kolliinin kolmiosaisessa teossarjassa kuvataan yhtiön materiaalin hankintaa eri vaiheissa, puun kuljetusta, metsän mittaamista, ja satamakuvassa näemme, miten Serlakkiuksen tuotteet lähtevät maailmalle. Johtokunnan kokoushuoneessa kaksi ensimmäistä Serlakkius-sukupolvea valvoo jälkeläistensä toimia. Vuorineuvos, josta Serlakkiuksen muotokuvan on maalannut Werner Tomé. Serlahan on yksi Suomen tunnetuimmista tuotemerkeistä ja pohjautuu tietenkin nimeen Serlakkius. Mäntän tehdas on toiminnassa edelleen ja tuottaa pehmoja ruoanlaittopapereita Metsätissue nimen alla. Sellaisen olla pitää. Entisaikaan tarjoilija odotteli tässä välikössä merkkiä tulla tarjoilemaan kokousväelle virvokkeita. Pohjakerroksessa oleva museon historiallinen kahvila antaa vaikutelman 1930-luvun modernista ja dynaamisesta pääkonttorista. Kahvio on kalustettu Merivaara Oy:n tuotteilla. Pauli Blomstedtin tuoleissa ja pöydissä yksityiskohdat ovat kromia ja mustaa. Pääkonttorin väki kävi nauttimassa kahvion antimista säännellysti oman asemansa osoittamalla vuorolla. Säännöstelyn aikanakin täällä kahvilassa juotiin oikeaa kahvia eikä korvikkeita. Seinillä olevista valokuvista henkii asemastaan tietoisen pääkonttorin väen arvokkuus ja yhteishenki. Siihen aikaan pääkonttorissa piti osata ehdottomasti myös ruotsia. Paperiperkele-näyttelyssä Serlakkiuksen tarinaa kerrotaan teatterista tutuin keinoin lavastetuissa näyttelysaleissa, joissa esitellään 8 kohtausta tehtaanperustajan elämästä. Tehtaanperustajan lisäksi ääneen pääsevät niin tehtailijan vaimo, rouva Alice Serlakkius, pahin kilpailija ja Nokialle hiomon perustanut Fredrik Idestam, kuin Serlakkiuksen suosikkitaiteilija Axel Galleenkin, joka nähdään näyttelyssä maalaamassa tehtaanperustajan tyttären Sissi Serlakkiuksen muotokuvaa. Serlakkiuksen aikaisempaan uraan apteekkarina 1850-luvun Tampereella pääsee tutustumaan kädestä pitäen apteekkarin kauppahuoneen näyttelyssä, jossa kävijä voi pukeutua 1800-luvun henkeen ja esimerkiksi tuoksutella lääkkeiden valmistuksessa käytettyjä yrttejä sekä käyttää vanhan ajan kassakonetta. Selluportin takana näyttelyn myötä Gustav-museo on palannut juurilleen esittelemään metsäteollisuuden historiaa. Näyttelyn teksteissä sulfiittisellutehtaan ihmiset kuvaavat työtään ja työnsä muutosta lähes 80 vuoden aikana. Haastatteluista käy ilmi ammattiylpeys sekä tehtaan hyvä yhteishenki. Kokoelma-aineistojen kanssa tarinat avaavat näkymiä myös teollisen ympäristön muutokseen sekä ympäristökysymyksiin. Tehtaan prosessiin voi tutustua seinätekstien alla olevan havainnollisen kaavion avulla. Puustahan prosessi lähtee liikkeelle. Näyttelyn esineistöön kuuluvat muun muassa sellupaalikärry sekä viinatynnyri, joka kertoo pöytäviinan eli tikkuviinan valmistuksesta sellun sivutuotteena. Näyttely tuo esiin myös rakennemuutoksen, joka iski Mäntän sellutehtaaseen 1990-luvun alussa. Venäjän kaupan tyrehtyminen ja ympäristönäkökohdat vaikuttivat sellunvalmistuksen kannattavuuteen niin, että yhtiö päätti lakkauttaa tehtaan. Vastaavallinen historia on tuttu monilla teollisuuspaikkakunnilla Suomessa. Gustav-museo kertoo paikkakunnan historiasta ja nykypäivästä. Sen kokonaisuuteen kuuluu myös piha-alue taideteoksineen. Museon taustayhteisön, josta Serlakkiuksen taidesäätiön tehtäviin kuuluu paikkakunnan koristaminen taiteella. Lähiympäristössä voi tutustua esimerkiksi Viktor Janssonin, Aimo Tukiaisen, Matti Peltokankaan, Väinö Aaltosen ja Harry Kivijärven julkisiin veistoksiin.
Talon ilmeeseen erityistä arvokkuutta tuo Jussi Mäntysen tumma ilvespari, äidin ylpeys. Muinaisten kulttuurien mietteliäitä sfinksejä muistuttavat monumentaaliset ja pelkistetyt ilvekset vilkuttavat pois lähtiöille hyvästinsä.